Sanotettujen saavutuvalta niin 2020 tässä vaiheessa. Tulokset on molemmilta, seuraavilta sitten kolmannilta radalta ottaa pisteitä ja niistä sitten enää saa. Minnalle ja Kaapolle aina 32.50, siinä on toisia sijaita. Tässä vaiheessa Tameli ja Patsi johtaa edelleen nopeamaan 0-vuosilla 31.44. Minna Karjalan Kaapo toisena, kolmantena Pekka Rappanen kyky, neljäntenä Tuomas Haverilla Ikoilla, viitettä siellä tässä Ransa Jari Laitinen.